Mä oon tässä menossa tonne Kuolimonjärven jäälle katsomaan, että onko täällä verkkomiehellä mitään kaloja tulossa. Hän kertoi äsken tuossa pitäneensä verkkoja ihan jäiden tulosta alkaen. Käydään katsomassa. Siellä isäntä jo näkyy olevan ihan tässä Pappilan lahdella. Kertoi saaneensa joka kerta muutama hauen. Kuolimo on aika nätti näin auringonlaskun aikaa, kun viimeiset säteet iskee tänne. Näinköhän tänne luistirataa saadaan, kun on niin paljon vettä jäänpinnalla. Parta Koskela muuttaa lopetta sieltä. Mikä sinun nimi on, kun eihän minä sinua tunne ulkonäöltä tiiä? Ristola Pekka. Ristola Pekka, no etunimeä mä muistin, mutta... Sinä olet tässä pitänyt verkkoja jo ties kuinka ja kauan, siis vuosia. No en ole oikein verkkoja. On tämän matikan pyyhyksi jo tuossa muun vuosia. Niin. No viime vuonna oli yksi verkko tuossa, kun oli laiturit. Niin. Kun ne tuot rannasta toivat ne laiturit talveksi tuohon. Pyytikö ne mitään? Saanko meidän kaksi pientä matikkaa? On, mutta on tuosta lähtet muina vuosiin, niin jopa 100 matikkaa on katiskassa. Mutta kun ne on tämmösiä, niin, ne piti laskea takaisin. Sepä se, sepä se. Mutta soppakalassa oot pysynyt. On. Hyvä. Se tuota, tuossahan minä aina muutamaan talveen onkin aina matikoita. Niin. Muutaman sain, mutta kun ne on niin pieni. Niin. Ei mulla nyt ole, kun ei saa sille ryöstäjälle enää onkia. Ei. Eiköhän tuossa tule, niin vaihan verkon. Vaihan verkon tuota. Suuremmaksi. Siikoja yritin pyytää, niin tuosta Korkkolan saunan kohdalta kaksi verkkoa vein tänne. Niin. Kun aloin vetää sitä, niin aina nykäs. Nykyään mä ajattelin, kun se on niin matala, että se on heinissäkin, kun se aina rusahti ja tuli. Niin jumalaton tuo nieli. Koska päivä? Niin mä vertasin siihen, että jos mä vaan kaksi nyrkkiä näin, niin se niska oli noin leviä. Niin, siitä on vuosia. Ei oo, kuukausipari. Joo, niin, on korvia sulattu. Niin, eli se kertoo sitä, että nieri on tännekin levinnyt taas vähän siitä. Sitten minulla... Lähtikö menemään? Totta kai. Johonkin. Ajatukset luki, että voi hitti, siinä olisi tosi hieno joulukala, mutta kun se on rauhoitettu, niin ei sitä voi ottaa. Niin. Jotenkin omatunto sanoi, että ei sitä ei oteta. Niin. Ja tuota, kun en osaa oikein verkkoa, niin mennään. Silloin kun se potkasi, kun osasi sinne meni. Hyvä on. Se on ihan tästä Olkkoran rannasta. Sitä se tietää. Miekin kävin katsomassa muuten jäitä tässä, ei tuolla mihin sitä luistirataa on suunnitellut, niin eihän siellä ole kuin 8-10 senttiä jäätä. Niin, kyllä se nyt luistelijan kestäisi, mutta tähän sinne koneet pääsee. Ei pääse, ei. No, jatketaan. Kyllä se, jos se pilkkiin tarttuu, niin se katkoo siimat. Niin, jos se isompi on. Niin, se on semmoinen. Ja sitten siinä on toinen ongelma siinä nieriässä se, että jos se tulee syvältä verkolla, niin siinä se ilmakupla tulee suuhun ja vaikka se kuinka lähtee, niin ei se elä. Niin. Se on sama kuin jos sä syvältä ahvenen ongit, niin silloin se ilmakupla suussa. Niin on. Joo. Viime kesään lähti ahventa, voi mahoutua. Kyllä mäkin olen saanut niin mato ongella ja suuria. No mato ongella minäkin sain. 4 saa ramma, 5 saa ramma, niin me oltiin naapurin kanssa, niin tuossa Orrain taipaleen siinä, se entinen laiva ropsien. Kuolimon puolella. Niin, niin siinä kädessä. Niin. Me
saatiin niin paljon, että toinen kerin tonki, toinen kuin onkin, niin toinen oli haavin kanssa aina ottamassa. Niin se mittasi. Oliko se siinä, oli siinä, missä on se kota tai se laavu, niin siinä vai? Ei, Korraintaipale ja siellä, juu, mä tiedän, siellä missä on se... On tää hiekkalahti tässä. Joo. Niin kymmen... mäkin ylös, joo. Ja siitä rantaa. Joo, tiedän. Niin tuota, hän punnitsi, niin pikkusen yli 10 kiloa oli sen illan saalis. Ja niitä lähti joka ilta, niitä suuri. Mie sain tuolta hyvin katos ongella, mato-ongella, sieltä, kun on tosi ison siellä keskellä ne kivet. Niin. Ja siitä ihan kivien vierestä. Näin. Tuli 2 yli kilostakin. Katoa. Mie mä sit ennenkin kilosia saanut. Mie tässä 3 on, vaikka mä nyt on 13 vuotta asunutkin tässä. Niin. Niin. Tänä syksy innostui vasta tässä kalastaa verkolla. Ai jaa. Katiskoja on tässä vähän. Joo joo. Minä en verkkokalasta ollenkaan itse. Eikö tää on semmoista, että täällä sormet jäätyy talvella. Ei tähän. No nythän mie... on hieno ilma, kun on plusasteet. Kun mie ennen Lappeenrannasta, niin mie pistin siellä Hopinsaaressa niin 5 verkkoa päivässä jään alle. Niin nyt kun mie nujusin näihin 2 verkon kanssa niin koko päivä ja seuraavan päivän piti tulla vielä korjaamaan, niin silloin oli 1 matikka yöaikaa mennyt tähän rantaverkkoon. Niin, niin. Niin tuo. Mistä sä oot tänne Savitaipaloille tullut? Lappeenrannasta. Kun meillä on mökki Kopinsaaressa niin, tuossa niin. Parkkakoskella. Joo, joo. Kun jäin eläkkeelle, niin... Muutitte tänne? Niin. No, sieltä on niin 22 kilometriä olisi ollut mökille. Joo, joo. Niin me tultiin tänne ja... Musti venepaikan Orraitaipaleessa siitä. Ja... Hyvä paikkahan tää Savitaipaloa asua. Veroäyry vähän korkea, mutta... Ei, ei ihan täällä ole mikään. Niin. Se oli 60 millin verkossa Partakoskella. Onko se Suomen suurimpia? On, se oli suurin. Ahven. Niin, ja minusta se näytti niin ihmeelliseltä. Niin minä toin, ja silloin oli torilla markkinat. Ja minä tulin sen torin läpi, sitten kävelin kauppaa. Niin alkoivatkin miehet, kun me näyttelin, niin sanoi, että tämä on hirveä peto, ei tämmöistä ennen nähtykään. Se oli 55 senttiä pitkä ja vai oliko se ympärysmittä, mutta 2 kiloa 480 grammaa se paino. Ja olisi vielä enemmänkin, mutta siinä valuu mätiä, kun on oikein, että onko tämä nyt vielä, niin hän me tiennyt, että se on Suomen suuri. Sitten me ajattelin, että minä menen tuohon. Toimistoja. Niin, nyt se voi tuolta mennä. Tuolta mennä jos nyt. Mitäs sä sillä ahvenella teit sitten? Panit fileeksi. Siinähän me virheen teinkin, että meidän sen tuossa olisi pitänyt... Täyttää. Joo, se olisi pitänyt panna pakasteeseen ja lähettää. Mihin se nyt olisi pitänyt lähettää sitten? Ja se... Niin, olivat vähän vihaisia. Se on semmoinen kala olisi pitänyt täyttää. Ja... Se piti käyttää kaupassa virallisella vaakalla ja koristajat. Ja... Joo. On se 2,4-kiloinen ahven komia. Joo. Kato nyt, sieltä ei tuu mitään. Takas sieltä tuli. Nätti Mati. Se on. Eikö sulla näpit jää? Kyllä. Ihan nätti matikko. No se on mitä sun nätti. Emme ole tämmöstä saa näissä kuin sanomilla. Tästä on muista. Emme osannut oikein muuta. Tätä on verkko loppuun jo pyörittelyssä. Hei, onneksi olkoon, sä sait soppakalat. Ja hienon matikan. Ja... Se on kyllä semmonen, että sitä kannattaa vaikka kuvata. Joo, hienoa.
Sulla on vielä toinen yksi verkko järvessä tonne. Joo, yksi tonne, ja tuolla on tuo toinen katiska. Ja katiska, niin sähän voit saada mitä. Mä lähden kotia päin tästä, mutta kiitos, että sain kuvan. Ilta alkaa tässä hämärtämään, aurinko on laskenut ja tämmönen tapaus. Nyt on tullut käveltyä umpihangissa. On tavattoman raskasta, kun vettä jää päälle.